Tässä on Olli. Tässä on Jonatan. Ja tässä on Konsta. Me ollaan ihan just imus. Ja tänään me keskustellaan semmoista aiheesta, kun onks noloa olla bileissä selvinpäin. Kyllähän te tiedätte, kun siellä on muita, kaikki muut on kännissä, itse et haluaisi juo sulla vaikka aamulla töitä, niin onks noloa olla sillä lailla, että ette juo sitten siellä, ymmärrätkö? Mä ymmärrän. Entä Olli? Kyllä mä ymmärrän ihan hyvin tilanteen. Olen aika monesti itse asiassa ollut siinä tilanteessa, että mulla saattaa aamulla olla hommaa, mutta mä haluan itse käydä jossakin paikoissa, missä muut ihmiset on. Ryhmäpaine. Kyllä, ja meidän kaltaiset nuoret ihmiset törmää näihin tilanteisiin viikon lopuittain, ja nämä tilanteet saattaa helposti käydä kiusallisiksi. Onks noloa olla bileissä selvinpäin? Moi! Olli! Hei! Saajat, kattokaa kuka tuli pirttiin, hei! Big hey in the motherfucking house! Ei A, ei B, ei C, ei I, vaan Big K Konsta Saajanto! In the motherfucking building! Mä oon aivan päissään! Oot sä aivan päissään, hei! Come on, hei, liity kerhoon, ei mitään! Älä, annahan mulle pikku höntsä! Tää on mun! Tää on hyvälle kaverille, voit antaa vähän! Anna nyt vähän pikku höntsä, hei! Ei, elä nyt! Elä viitti! Elä nyt! Mä pyysin korkeimmilta tahoilta apua, että mä saisin vielä yhden viinapullon ja mulla oli tämmönenkin taskussa. Niin tää on minun, sä et oo tätä ikinä omista nukkaa. Minä käyntiin! Mitä se laas? Come on! Enää sitten, homma! Enää! Tää maistuu ihan pedellä. Ei vittu vaan kännissä! Siis onks toi oikeesti vettä? Tää jos joku on viina. Tuupa Jonatan kattoo tota. Hei. Hei. Hei tyypit. Ei tässä yhtään alkoholia. Noloa! Näin koti on pikku lapsi. Koska tää nyt tulee tänne netti julkiseksi nähtäville, vanhemmat näkee, kaverit näkee, niin totta kai se on noloa. Siis ei on noloa. Ei on noloa missään nimessä. Ei on noloa missään nimessä. Tai jos se on noloa, niin silloin sä oot väärässä porukassa, koska sen ei pitäisi olla noloa. Just näin, ja sun ei pitäisi joutua semmoisen niinku paineen alle, että niinku mun on pakko ryypätä. Kaikki te, jotka joskus olette ollut juomatta, niin oot varmasti kuullut kysymyksen, että mikset juo? Tyhmä kysymys. Älkää kyselkö semmosia. Ja jos semmoisia kysellään, niin sitten voi miettiä vähän, että missä porukassa sitä pyörii. Kyllä. Juominen ei ole missään nimessä cool asia, eikä juomattomuus ole missään nimessä hävettävä tai peiteltävä asia. Tai nolo asia. Koska se, joka ei juo, aamulla freesin krapulattoman olon tuo. Muistakaa, jos haluatte juoda, juokaa. Jos ette halua juoda, niin älkää juoko. Yksinkertaista, mutta totta. Toivottavasti nukutte hyvin ja kun käännätte tyynyn toisinpäin yöllä, niin toivotaan, että se on viileä.